Ympäristömelu alentaa paitsi viihtyvyyttä, niin se on yhteydessä myös moniin sairauksiin. Pitkäaikainen altistuminen esimerkiksi liikenteen melulle saattaa tuoreiden tutkimusten mukaan lisätä sydänkohtauksen riskiä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen laskelmien perusteella ympäristömelu aiheuttaa Suomessa vuosittain 90 sydänkohtausta. Jyväskyläläinen Hannu Korpela asuu moottoritien kupeessa Vaajakosken niityn päässä. Nurkan takana pauhaava liikenne syö asumisviihtyvyyttä etenkin kotipihalla. Onhan se toki sellaista inhottavaa meteliä, että jos pitää toiselle puhua jotakin, niin se menee enemmän niin kuin huutamisen puolelle kuin puhumisen puolelle. Liikenteen melu voi haitata yöunia, mutta se saattaa aiheuttaa vakavampiakin oireita, etenkin jos altistuminen on pitkäaikaista ja melutaso lähellä 60 desibeliä. Nyt on ensimmäisiä tutkimuksia tullut, että myös ympäristömelulle altistuminen, kaupungissa usein liikennemelu, saattaisi olla yhteydessä myös sydänsairauksia. Esimerkiksi sydäninfarktit lisääntyisi vilkasliikenteessä alueella. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen laskelmien mukaan ympäristömelulle altistuminen aiheuttaa Suomessa vuosittain 90 sydäninfarktia ja 300 aivohalvausta. Melun aiheuttamista merkittävistä unihäiriöistä kärsii arviolta 80 000 suomalaista. Yksilöllä ihmiselle pieni riski, mutta sitten kun katsotaan yhteiskuntaa kokonaisuudessaan, kun laskelmat osoittavat, että Suomessakin valtava joukko ihmisiä altistuu näille korkealle melutasolle, niin kansanterveydellä on iso merkitys. Liikenteen meluhaittoja voidaan suitsia monin eri tavoin, kuten rakentamalla talot kauemmaksi teistä, äänieristyksillä, meluvalleilla ja hiljaisella asfaltilla. Vaajakoskella asukkaat toivovat moottoritielle nykyistä alhaisempaa nopeusrajoitusta. Jos tuossa ajetaan 70, niin se on ihan selvää, että tässä on ihan erilainen